Nada más ruso ni. Como siempre, el tepa y vaya. Yo. Carlain. Tuli tähän äitiloksi piikalopuksi. Jaa. Mistä on ollutta ilolla kotiudun kotiin ja tälleen. Jos viikonloppuna leikkasi asiakkaiden nurmikot ja viimeisiä kertyjä leikkiä ja tälleen. Joo. Mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa viikonloppua, pysykää selvinpäin niin kuin minäkin pysyn ja palaatte taas videoiden jälkeen, kun moikkaa.